Kyllä me ihmiset vaan ollaan aikamestareita. Tarkoitan, että me ollaan aikamestareita tekemään ja luomaan rajoja. Jos minkälaisia rajoja. No ehkä ajattelet, että sinun elämässä ei ole rajoja. No mietipä vaikka. Siinä omalla kylälläsi, omassa kaupungissasi, omalla kulmakunnalla. Onko siellä sellaisia ihmisiä, jotka et oikeastaan juuri mistään hinnasta pyytäisi kahville? Tai joille et ainakaan esittäisi tarjousta, että tulisitko meille syömään? Syitä voi olla monta. Ehkä ajattelet, että mitähän naapurit ajattelevat, jos näkevät, että meidän pihaan tuli tuollainen auto, ja tuollaista väkeä, ja ne tulevat sisälle ja viipyvät meillä jonkun sen tunnin. Olisikohan sellaisia ihmisiä olemassa? Ehkäpä. Kun Raamattua olen lukenut, sitä isoa kirjaa, mä olen hämmästynyt kerta toisensa jälkeen. Siitä, kuinka rohkea Jeesus oli ylittämään ihmisten luomia rajoja. Rajathan yleensä luodaan turvallisuuden vuoksi. Halutaan olla turvassa niiltä, jotka jäävät sinne rajan toiselle puolelle. Halutaan varmistaa, että ne, jotka siellä rajan toisella puolella ovat, eivät pääse vaikuttamaan meidän elämään ja siihen, mitä me sanomme turvallisuudeksi. Mutta tuo Jeesus, voi hyvänen aika. Hänellähän tietysti tehtävänsä vuoksi oli tietynlainen houkutus ja kiusaus pysyä tiukasti turvallisten rajojen sisäpuolella, koska sillä hän olisi sille omalle kansalleen osaltaan vakuuttanut, että hän oli se Kristus Messias. Mutta siitä huolimatta Jeesukselle oli kaikkein tärkeintä ne ihmiset, jotka olivat siellä rajan toisella puolella. Ja näinhän se onkin. Meidänkin pitäisi ajatella niitä, jotka ovat siellä rajan toisella puolella. Ehkä voisimme olla avuksi heille. Ja saattaapa olla, että heilläkin olisi annettavana jotakin meille, kun vain uskaltaisimme ylittää sen rajan. Eikö se Raamatun kertomus, jossa Jeesus ylittää aivan älyttömän suuren ja merkittävän rajan, on se kertomus Johanneksen evankeliumin 4. luvussa, jossa hän kulkee Samarian halki, Samarian kautta, ja tapaa siellä kaivolla samarialaisen naisen ja pyytää tuolta naiselta juotavaa. Raamatussakin se sanotaan ja historia osaa kertoa, että juutalaiset eivät halunneet olla missään tekemisissä samarialaisten kanssa. Ja mitä hurskaampi juutalainen, sitä vähemmän hän halusi olla tekemisissä samarialaisten kanssa. Ja sitten vielä ne hurskaat juutalaiset. He kun varoivat viimeiseen asti olemasta liian läheissä kanssakäymisessä naisten kanssa, saatika sitten samarialaisten naisten kanssa. Ei hurskaalle juutalaiselle olisi tullut mieleenkään käyttää samoja ruoka- ja juoma-astioita kuin samarialaiset käyttivät. Mutta mitä Jeesus teki? Hän pysähtyi kaivolle. Hän tiesi, että tässä voisi kohdata ihmisiä. Ja siihen tuli se samarialainen nainen. Nainen itsekin ihmettelee, miten sinä, joka olet juutalainen, puhut samarialaiselle naiselle ja pyydät häneltä juotavaa. No, siitä seurasi tuosta kohtaamisesta jotakin aivan mahtavaa. Odottamatonta, mutta aivan mahtavaa ja merkittävää.
luepa itsessä sieltä Johanneksen evankeliumin 4. luvusta. Mitä jos miettisit omaa elämäsi rajoja, niitä, jotka sinä ja ehkäpä se yhteisö, se kyläkulma, ne ihmiset, jotka lähelläsi asuvat, ovat rajoittaneet ja rakentaneet sellaisia rajoja, joita sinunkin vain on noudatettava. Ja uskaltaisit mennä kerrankin sen rajan yli, katsomaan, mitä siellä toisella puolella rajaa on. Voit yllättyä. Yllättyä positiivisesti. No, tässäpä tämä tältä päivää, sateisen päivän säveliä. Oikein hyvää loppuviikkoa sinulle. Nähdään ehkäpä siellä rajalla, sen tuntumassa tai sen toisella puolella.